Täällä ollaan. Ylilyöntistudio on ollut seuraamassa Raisiossa McManamerikanin valmistautumista Octagon Game Changer-turnaukseen. Jo pidemmän aikaa on näkynyt treenivideoissa tietynlainen comeback. Riku Immonen pädien ja pistarien kanssa löytyy Makun taustajoukoista. Millä se meno näyttää? Se on ihan hyvältä näyttää ja kyllä siellä on niinku vaarallisia lyöntejä, on, mitä niinku vuosia ja vuosia sitten ei ollut, mutta kyllä sieltä tulee teräviä vetoja. Teidän ensin tai yhteistyö alkoi McManin UFC-uran alussa. Ja itse asiassa ennen sitä, ennen debyyttiä vielä oli. Niin, ja tämä hieno Andy Ogle-tyrmäys, niin hyppypolvel, mikä lähti, niin sähän on syyllinen tähän. McManhan sen teki, mutta kerro nyt vähän, mitä silloin tapahtui. Kerrotaan sille, että se McManhan se on niin ideoi sen ja hän ehdotti sen, että jos hän tekee tämän. Sitten meillä oli vähän silleen, että aika hurja temppu, että ehkä ei kannattaisi sitä tehdä. Ja sitten hän oli vakuuttunut, että vakuutti meidät, hän halusi sen tehdä ja okei, sitten sä teit sen. Ja sitä sitten ehdittiin vielä All Star Stockholmissa muutama kerran ottamaan. Muistan, kun siellä oli sellainen iso pädi, mitä mä pidin näin, ja sitten hyppypallo tuli ja mä sain rystysen omaan hampaaseeni ja sieltä tuli sitten melkein läpi se hammas. Että se kyllä kannatti, että McMahon teki sitten hurjan tempun, mutta sanotaan helppo temppu, mutta tehkää se siinä yleisömäärän edessä. Siinä oli ihan valtava se halli ja mitä 25 000. Niin lähemmäs 30 000 ihmistä. Niin, siis aivan, siis se oli temppu. Ja sen jälkeen vielä Joe Rogan keli. Joo. Siis ihan uskomaton suoritus oli kyllä. Mutta niinku pää on riittävän kylmä tommoseen hommaan. Hei, Makuhan on tunnettu painijana, mutta hänen fyysiset lahjat urheilullisesti hän on ihan selkeästi mielettömät. Miten sä luonnehtisit hänet? Sitten sä oot kuitenkin tainyrkkeilyn maailmanmestari ja oot valmentanut vaikka kuinka paljon huipputainyrkkeilijöitä. Niin miten sä luonnehtisit McManin osaamisen sitten lyöntipotkupelissä ja ymmärryksen siinä? Niin, no meillähän aikaa ei ole tietysti, meidän ei harjoitella niin paljon kuin me vaikka tainyrkkeilyä harjoitellaan. Se on sellaista ihan erilaista, mutta miten mä nyt sanon, se omaksuu helposti. Ymmärtää, miten se mekaniikka tulee siihen tekniikkaan. Että se on niin kuin sellaista, mä sanoisin, että siinä on niitä lahjoja ihan selvästi kyllä. Mitkä on ne vahvuudet? Tietenkin itseluottamustahan Makulta ei ole koskaan puuttunut, mutta jos puhutaan tuosta lyömistä ja potkuja, polvia ja kyynärpää päälle, että mihin meidän penkkiurheilijoiden pitäisi oikeasti kiinnittää huomiota, minkälaisia hienouksia siellä on? No se yllättävyys, ja hän haluaa yllättää sieltä, ja se on vähän semmoista niin kuin hieman semmoista counterpunch-vikaa hänessä. Ja sellaista siinä on. Ja mitä me ollaan paljon semmoisia videoita sitten niin kuin katsottu ja esitellyt hänelle, että jotain hienoja vastalyöntejä. Muun muassa Ricky Hatton, kun Mayweather löi Hattonin vahtia, niin se on niin kuin hänen leipälyönti. McManin leipälyönti, millä se tapahtui se lyönti. Ricky Hatton, niin siitä ei voi ohittaa hänen kuului sitä tyrmäystä, missä hän oli tyrmättynä niin, Manny Pacquiaon toimesta, niin sekin kelpaisi mulle. Niin, kyllä varmasti kaikille, mutta se etukäden koukku, että se on ollut sieltä aikanaan katsoa ihan kaikki hänen matsit, ihan sieltä ensimmäisestä vaparin matseista, niin siellä näkyy se sama lyönti, mitä silloin sitten hänen silloisen valmentajan kanssa ovat selvästikin hioneet. Ja on pysynyt näin päiviin asti. Miten hei, kun mennään tuonne Octagoniin, kuukausi aikaa ja siellä on sitten Itävallassa asuva, ilmeisesti tsetseeni tai dagestani taustainen Vantera painija Mashev tai jotain sen suuntaista. Pahoittelen, että kieliasu voi olla väärä, mutta miten pystyotteluvalmentajan näkökulmasta tällaiseen otteluun lähdetään? No täytyy aina katsoa, mikä se on niin kuin se ottelijan vahvuus ja semmoiset, mihin päästiin niin kuin rokottaa. Ja kyllä sanoin, että se aika terävästi tulee sille lähteä lyömään niitä lyöntejä, mutta mä luulen, että siihen se McManin hyvä alasvienti sekoittaa sitä kuvia. Sitten on joitain tekniikoita, millä on ajateltu sekoitettavan tätä lyömistä. Ja eipä siihen sitten hirveän monta juttua tarvii, niin että pääsee siihen omalle pelialueelle. Miten sun oma pelisilmä, kuinka paljon sä seuraat vapaaottelua ja miten sä näet tainyrkkeilijänä ylipäätään vapaa-ottelun, pystyottelun? Onko se sun mielestä ihan paskaa vai onko se hyvää vai jotain sieltä välistä? Joo, mä sanoisin näin, että se on todella haastava. Paras esimerkki oli silloin, kun oltiin näillä brittireissulla, UFC-reissulla ja Teemu Pakkale oli samalla reissulla ja McMahon ja molempia oli pitänyt sitä välineitä. Ja tiedän sitten heidän niin kuin
pysty osaamiseen. Kyllä mulla oli vähän hirvitti siellä olla. Mutta sitten sanotaan, niin kun, että pelkästään hyvä alasvienti. Niin se kohtaa sen toisen pystyy aivan täysin. Joten niillä kiikareilla tätä hommaa täytyy katsoa, eikä tainyrkkeilijän kiikareilla. No tämä oli itse asiassa seuraava kysymys. Pidätkö sitä mielekkäänä, että joutuu vähän sitä omaa osaamista soveltamaan vähän eri säännöille? Onko tämä sulle ihan nasta juttu? No siis tämä on hauskaa, koska tässä on niinku erilainen haaste. Haastetta tai nyrkkeillä semmoinen kuin stand and bang, että seistään tässä edessä ja ruvetaan leipomaan niin paljon kuin kaikilla rajoilla kun lähtee, mutta niin kuin sanoin, niin se alasvienti muuttaa sen pystyottelemisen luonto ihan heti, että se on pakko huomioida, eikä näille nyt tietysti mä rupean niitä opettamaankaan, mutta se on niin kuin sellainen, mikä tuo niin kuin ihan uuden mausteen tähän. Makun kanssa olet tehnyt pitkään töitä, tuossa oli välillä taukoa, mutta mitä sitten he muut suomalaiset vapaattelevat, kiinnostaisiko sua laajemminkin valmentaa vapaat. Toki meillä kaikilla on ajalliset rajoitteet, mutta näin niin kuin ajatustasolla, että... Se on just näin, että täytyisi sanoa, että yhden kanssa pystyisin vielä nyt tällä hetkellä tekemään. Että vuosien päästä sitten, kun nuo omat lapset on vähän kasvanut, niin sit voisi tehdä jotain enemmänkin. Mutta ei tällä hetkellä ei mitään hirveästi voi olla käytettävissä. Mutta täytyy olla tuon TMT:n käytettävissä. Siellä on kuitenkin 15 ottelia about. Niin siis tää on sun oma seura tai teidän niin, yhteinen niin, seura. Meidän seura ja sitten siellä ollaan. Niin tää on niinku tämmönen sivuharrastus tässä näin. Vika kysymys, niin miten Ostravan häkissä Makvanin matsi päättyy? Niin kuin kaikki ne, että ensimmäisessä erässä. Mutta yllättävästi. Pidetään sovittu. Kiitos. Kiitos. Ihan hito hyvä.